Oppitunti 1. Luonnon tutkiminen. 1 on nimeltään Greenvallen kansallispuisto, se ei ole liian kaukana täältä. Kuulostaa upealta paikalta. Mitä aktiviteetteja siellä on tarjolla? Puistossa on patikointireittejä ja kauniita piknikpaikkoja, jotka sopivat täydellisesti päiväretkelle. Kuinka ihanaa! Nautin luonnon tutkimisesta ja ulkona vietetystä ajasta. Rakastaisit sitä silloin. Näkymät ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Kuulostaa taianomaiselta. Voin vain kuvitella, kuinka kaunista sen täytyy olla. Niin todellakin. Lisäksi siellä on tarkkailtavana erilaisia villieläinlajeja. Se lisää seikkailua. Haluaisin ottaa valokuvia maisemista. Kannattaa ehdottomasti ottaa kamera mukaan. Maisemat ovat varsin fotogeenisia. Oppitunti 2. Rannat ja viehättävä arkkitehtuuri. Oletko koskaan käynyt rannalla, joka jätti sinut täysin sanattomaksi? Niin olenkin. Aaltojen lyödessä rantaan on jotain taianomaista. Olen täysin samaa mieltä. Auringonvalon tanssi veden pinnalla on yksinkertaisesti lumoavaa. On kuin valtameri olisi kangas, joka on maalattu hohtavilla väreillä. Entä rannan lähellä oleva arkkitehtuuri? Jotkut niistä ovat varsin viehättäviä. Ehdottomasti. Modernien designien ja perinteisten elementtien yhdistelmä luo ainutlaatuisen tunnelman. Minusta se on kiehtovaa. On kuin jokaisella rakennuksella olisi tarina kerrottavanaan. Kyllä, ja eloisat värit usein heijastavat alueen vilkasta henkeä. Haluaisin kovasti tutustua paikkaan, jossa ranta kohtaa upean arkkitehtuurin. Oppitunti 3. Paras ystävä elämän jakamiseen. On todella virkistävää, kun on paras ystävä, jonka kanssa voi jakaa kaiken. Olen täysin samaa mieltä. Se, että on joku, jolle voi uskoutua, tekee elämästä paljon rikkaampaa. On lohduttavaa tietää, että voi keskustella ajatuksistaan ilman minkäänlaista tuomitsemista. Juuri niin. Tosi ystävä kuuntelee ja tukee sekä hyvinä että vaikeina aikoina. En voi kuvitellakaan selviytyväni elämän ylä- ja alamäestä ilman tällaista kumppania. Sillä on todella merkittävä vaikutus, eikö niin? Kyllä, ja jaetut hetket, niin suuret kuin pienetkin, luovat kestäviä muistoja. Näistä muistoista tulee elämämme kangas, joka kietoutuu nauruun ja iloon. Vaalin noita yhteisiä kokemuksia hirveästi. Oppitunti 4. Tuen voima. Oletko koskaan huomannut, miten pieni tuki voi muuttaa päivän? Se voi todellakin muuttaa synkän tilanteen siedettävämmäksi kokemukseksi. Huomaan, että jopa yksinkertainen rohkaisu voi tehdä ihmeitä hengellemme. Ehdottomasti. On tärkeää ympäröidä itsensä positiivisilla vaikutteilla. Olen pikkuhiljaa löytänyt keinoja selviytyä elämän haasteista. Se on kiitettävää. Tuen hakeminen on merkki vahvuudesta, ei heikkoudesta. Arvostan tuota näkökulmaa. Se auttaa minua tuntemaan oloni vähemmän yksinäiseksi kamppailuissani. Muista, että me kaikki kohtaamme vaikeuksia, ja niiden jakaminen voi keventää taakkaa. Kiitos muistutuksesta.
On lohduttavaa tietää, etten ole yksin. Oppitunti 5. Epätodennäköisiä kohtaamisia. Kuvittele itämaisen koulun opettaja tapaamassa länsimaisen cowboyn. Kuulostaapa kiehtovan tarinan alulta, eikö totta? Aluksi heidän voi olla vaikea ymmärtää toistensa näkökulmia. Kyllä, kulttuurierot voivat johtaa väärinkäsityksiin, ainakin aluksi. Uskon kuitenkin, että tällaiset kohtaamiset voivat edistää kasvua ja oppimista. Ehdottomasti. Lopulta he löytäisivät yhteisen sävelen, kenties yhteisten kiinnostuksen kohteiden kautta. Voin jo kuvitella mielessäni humoristiset sananvaihdot ja kiusalliset hetket, joita he kokisivat. Siitä voisi tulla ihastuttava seikkailu, joka on täynnä naurua ja oivalluksia. Mikä kiehtova tapa tutustua monimuotoisuuden kauneuteen. Oppitunti 6. Michelangelon pieta. Yksi Michelangelon tunnetuimmista veistoksista on pieta. Se on todellakin mestariteos, joka vangitsee syvät tunteet ja taiteellisuuden. Tapa, jolla hän veisti Marian Jeesusta pitelemässä, on sekä koskettava että voimakas. Kyllä, heidän ilmeidensä yksityiskohdat välittävät syvää surun ja rakkauden tunnetta. On ihmeellistä, miten yksi ainoa veistos voi herättää niin voimakkaita tunteita. Michelangelolla oli todella lahja herättää kivi eloon. Mietin usein, mikä inspiroi häntä luomaan näin koskettavan teoksen. Hänen ymmärryksensä ihmisen tunteista näkyy jokaisessa kaaressa ja ääriviivassa. Se jättää varmasti pysyvän vaikutelman kaikkiin, jotka sen näkevät. Oppitunti 7. Oppiminen verkko-opetusohjelmien avulla. Oletko koskaan kokeillut katsoa tutoriaaleja netistä? Kyllä, ne ovat varsin hyödyllisiä uusien taitojen oppimiseen omaan tahtiin. Mielestäni ne voivat olla uskomattoman informatiivisia ja kattaa laajan kirjon aiheita. Ehdottomasti. Joskus jopa osallistun yhteisöni työpajoihin syventääkseni ymmärrystäni. Kuulostaa hyvältä tavalta olla yhteydessä muihin samanhenkisiin ihmisiin. Se on myös loistava tilaisuus harjoitella oppimaani. Arvostan tällaisten työpajojen vuorovaikutteista luonnetta, se tekee oppimisesta nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Kokemusten jakaminen muiden kanssa rikastuttaa oppimisprosessia. Mikä upea tapa edistää innokkaiden oppijoiden yhteisöä. Oppitunti 8. Alennukset ja kanta-asiakasohjelmat. Oletko huomannut, kuinka monissa kaupoissa on nykyään alennuksia? Se todellakin vaikuttaa strategiselta tavalta houkutella lisää asiakkaita. Pidän kanta-asiakasohjelmia erityisen mielenkiintoisina, ne palkitsevat usein ostavia. Ehdottomasti. Se on sekä yrityksen että asiakkaan kannalta win-win tilanne. Käytän usein noita ohjelmia hyväkseni säästääkseni rahaa. On aina tyydyttävää saada alennusta kanta-asiakkaana olemisen jälkeen. Lisäksi se kannustaa meitä tutustumaan myymälän tarjoamiin uusiin tuotteisiin. Kyllä, uusien tuotteiden löytäminen voi olla varsin jännittävää, varsinkin alennuksella. Mielestäni on tärkeää pysyä ajan tasalla tällaisista tarjouksista. Oppitunti 9. Sään kateus. Ulkona on niin kaunis päivä, että toivoisin,
että sinäkin pääsisit kokemaan sen. Kadehdin sinua. Täällä sataa, mikä kyllä lannistaa mielialaani. Voin vain kuvitella, miten sateen ääni voi painaa mieltä. Se todellakin saa minut kaipaamaan aurinkoisia, lämpimiä päiviä. Ehkä voisit suunnitella vierailun nauttiaksesi täällä olevasta säästä pian. Kuulostaa ihastuttavalta. Haluaisin kovasti paeta tätä synkkyyttä hetkeksi. Pieni auringonpaiste voi tehdä ihmeitä mielialalle, eikö niin? Ehdottomasti. Kuvittelen jo rentoutuvani auringon alla. Toivotaan, että sää paranee pian teillä. Oppitunti 10. Harrastuksia tutkien. Olen miettinyt uuden harrastuksen aloittamista. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä sinulla on mielessä? Harkitsen valokuvausta, se vaikuttaa palkitsevalta harrastukselta. Tuen ajatusta täysin sydämestäni. Hetkien tallentaminen voi olla varsin antoisaa. Uskon, että se antaa mahdollisuuden nähdä maailman eri näkökulmista. Juuri niin. Se on loistava tapa ilmaista luovuutta. Onko sinulla muita harrastuksia, joista pidät? Kyllä, minäkin rakastan maalaamista, se on loistava tapa rentoutua. Nuo aktiviteetit kuulostavat täydelliseltä yhdistelmältä luovuutta ja nautintoa. Oppitunti 11. Vakuutuksen ymmärtäminen. On hyvä tietää Mastercardin käytön eri näkökohdista. Termien ymmärtäminen voi todellakin säästää odottamattomilta yllätyksiltä. Onko minun otettava huomioon lisävakuutuksia korttia käyttäessäni? Kyllä, monet matkakortit tarjoavat matkavakuutuksen, josta voi olla hyötyä. Tuo on hyödyllistä tietoa. En ollut ajatellutkaan tuota asiaa. On aina viisasta lukea pienellä präntätty teksti varmistaakseen, että on riittävästi tietoinen asiasta. Arvostan näkemyksiäsi, ne auttavat minua tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Autan mielelläni. Tieto on välttämätöntä talousasioissa. Kiitos arvokkaista tiedoista, niitä arvostetaan suuresti. Oppitunti 12. Vihreää hyvyyttä. Oletko koskaan huomannut, miten kurkut ovat kaikki vihreitä? Ne ovat todellakin varsin eloisia ja symboloivat tuoreutta, eikö niin? Ehdottomasti. Se saa ajattelemaan, miten poikkeuksellisen hyviä vihreät vihannekset ovatkaan. Juuri niin. Ne ovat täynnä vitamiineja ja kivennäisaineita, mikä tekee niistä tärkeän osan terveellistä ruokavaliota. Onko sinulla sitten suosikki vihreää vihannesta? Sanoisin, että pinaatti on suosikkini. Se on monipuolinen ja sitä voidaan käyttää monissa ruuissa. Voi, minäkin rakastan pinaattia. Oletko koskaan kokeillut sitä smoothiessa? Olen, ja yllättäen se maistuu herkulliselta hedelmien kanssa sekoitettuna. Kuulostaa kiehtovalta. Ehkä minunkin pitäisi kokeilla. Oppitunti 13. Kaupunkiseikkailut. Eri kaupunkien tutkiminen matkan varrella on todella jännittävä kokemus, eikö totta? Olen täysin samaa mieltä. Jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja yllätyksensä, jotka odottavat löytäjäänsä. Juuri niin.
Huomaan, että piilotettujen helmien löytäminen on usein matkojeni kohokohta. Oi, ehdottomasti. Tuntemattomilla kaduilla vaeltelemisessa on jotain jännittävää. Ja ruoka. Uskon, että jokaisella kaupungilla on omat kulinaariset erikoisuutensa, joita täytyy kokeilla. Todellakin. Paikallisten ruokien ja makujen maistaminen on aina seikkailu. Ruuasta puheen ollen, oletko koskaan käynyt kaupungissa, joka tunnetaan katuruuastaan? Kyllä, kävin kerran kaupungissa, jossa katukauppiaat tarjosivat monenlaisia herkullisia välipaloja. Kuulostaa ihastuttavalta. Voin vain kuvitella, kuinka houkuttelevaa on täytynyt olla kokeilla kaikkea. Oppitunti 14. Varauksilla on merkitystä. Oletko koskaan huomannut, kuinka suosituksi tuo uusi ravintola on tullut? Kyllä olen. Sinne on ehdottoman tärkeää tehdä pöytävaraus, etenkin ruuhka-aikoina. Todellakin. Viimeksi kun menin ilman sitä, jouduin odottamaan yli tunnin. Kuulostaa aika turhauttavalta. Voin kuvitella, että täällä on uskomattoman kiireistä, varsinkin viikonloppuisin. Kyllä, opin läksyni kantapään kautta. Nykyään soitan aina etukäteen. Se on viisasta. On paljon parempi, että pöytä on taattu, kuin että jää seisomaan ulos. Juuri niin. En ymmärrä, miksi jotkut ihmiset ottavat sen riskin. Ehkä he uskovat olevansa onnekkaita, mutta onni ei ole strategia, kun on kyse ulkona syömisestä. Aivan totta. Taidanpa alkaa jakaa tätä neuvoa ystävilleni. Oppitunti 15. Jesse Chisholmin matka. Oletko koskaan kuullut Jesse Chisholmista? Hänen matkansa olivat varsin merkittäviä. Kyllä olen. Hän kohtasi lukuisia haasteita ylittäessään intiaaniheimojen välisen matkan Badlandsissa. On kiehtovaa, miten hän onnistui navigoimaan noissa petollisissa maastoissa, eikö olekin? Ehdottomasti. Voin vain kuvitella, millaisia vaaroja hän kohtasi tuolla matkalla. Eikö niin? Hänen on täytynyt olla uskomattoman kekseliäs selvitäkseen noista kohtaamisista. Mietin, miten hän kommunikoi matkan varrella tapaamiensa heimojen kanssa. Mielenkiintoinen pointti. Oletan, että hänen täytyy turvautua eleisiin ja jaettuihin kokemuksiin. Todellakin. On vaikuttavaa, miten kaupankäynti toi yhteen eri kulttuureja tuona aikana. Niin todellakin. Hänen perintönsä turkiskauppiaana on merkittävä vielä tänäkin päivänä. Oppitunti 16. Pizzamieltymykset. Mitkä ovat suosikkipizzateetteesi? Yleensä syön mozzarellajuustoa, pepperonia ja jotain kasvisviipaleita. Kuulostaa herkulliselta. Itse pidän enemmän klassisesta margherita-pizzasta. Tuoreen basilikan ja tomaattien yksinkertaisuus on todella houkuttelevaa. Kyllä, ja se on loistava vaihtoehto, jos haluaa pitää sen kevyenä. Arvostan sitä. Uskon kuitenkin, että ripaus mausteita lisää pizzaan luonnetta. Se on ihan ymmärrettävää. Ehkä meidän pitäisi kokeilla tulista pepperonia ensi kerralla. Nyt puhut minun kieltäni. Pieni potku voi nostaa koko kokemuksen uudelle tasolle. Odotan innolla pizzaseikkailuamme.
Se tulee olemaan ihastuttava kulinaarinen tutkimusmatka. Oppitunti 17. Maan ainutlaatuinen kuu. Oletko koskaan miettinyt, kuinka ainutlaatuinen maa on planeettojen joukossa? Olen, varsinkin KUN, sillä on niin suuri kuu kokoonsa nähden. Juuri niin. Se on melko epätavallista, ja se vaikuttaa moniin elämän osa-alueisiin täällä. Kuten vuorovedet. Kuun painovoima vaikuttaa niihin merkittävästi. Juuri niin. On kiehtovaa, miten jokin niin kaukainen asia voi vaikuttaa niin paljon. Minusta on merkittävää, että monilla kulttuureilla on kuuhun liittyviä myyttejä. Kyllä, kuu on inspiroinut lukemattomia tarinoita ja legendoja läpi historian. Mietin, miten elämämme muuttuisi, jos meillä ei olisi kuuta ollenkaan. Se on kiehtova ajatus. Ehkä yömme olisivat paljon pimeämpiä ja vähemmän taianomaisia. Oppitunti 18. Lähtökohdat. Mistä mielestäsi kannattaisi aloittaa minkä tahansa projektin aloittamisessa? Se on perustavanlaatuinen kysymys. Kysyn usein, mistä voimme aloittaa. Mielestäni ydinongelman tunnistaminen on ratkaisevan tärkeää ennen kuin jatkamme. Ehdottomasti. Ilman selkeyttä voi helposti eksyä prosessissa. On tärkeää luoda vankka perusta mille tahansa toiminnalle. Kyllä, ja usein auttaa myös lopputavoitteen visualisointi. Se on loistava strategia. Se voi tarjota motivaatiota koko matkan ajan. Olen samaa mieltä. Selkeiden tavoitteiden asettaminen voi opastaa haasteiden läpi. Ehkä meidän pitäisi miettiä lähtökohtia seuraavaa projektiamme varten. Oppitunti 19. Yhteistyötyökalut. Miten hallitset projektejasi teknologian aikakaudella? Yleensä käytän yhteistyötyökaluja pitääkseni kaiken järjestyksessä. Se on viisas valinta. Käytän myös projektinhallintaohjelmistoa tehtävien virtaviivaistamiseen. Se tekee kommunikoinnista paljon helpompaa, eikö niin? Todellakin. Päivitysten jakaminen reaaliajassa on uskomattoman hyödyllistä. En voi kuvitellakaan palaavani vanhoihin tapoihin hallita projekteja. En minäkään. Tehokkuuden nousu on huomattavaa. Onko sinulla suosikkityökalua, jota pidät erityisen hyödyllisenä? Kyllä. Mielestäni se mahdollistaa edistymisen ja määräaikojen paremman seurannan. Oppitunti 20. Perhesiteet. Kerronpa teille perherakenteestani. Isovanhemmillani on 2 poikaa. Mielenkiintoista. Eli yksi heistä on isäsi, eikö niin? Niin, ja toinen on setäni Bill. Onko Bill setä naimisissa? Niinpä niin. Hän on naimisissa täti Susanin kanssa. Kuulostaa ihanalta. Perhejuhlien täytyy olla varsin nautinnollisia. Niin ne ovat. Ruokapöydän ääressä nauretaan ja tarinoita kerrotaan aina. Voin kuvitella. On ihanaa, että perheessä on tiivis verkosto. Ehdottomasti. Perhesiteet luovat korvaamattoman yhteenkuuluvuuden tunteen.
Oppitunti 20. Odottamattomat paikat. Oletko koskaan käynyt paikassa, joka on yllättänyt sinut? Mielestäni matkustaminen ehdottomasti tarjoaa mahdollisuuden odottamattomiin löytöihin. Olen täysin samaa mieltä. Joskus parhaat kokemukset löytyvät syrjäseuduilta. Kyllä, nuo piilotetut helmet kertovat usein kiehtovimpia tarinoita. Muistan käyneeni pienessä kylässä, jota ei edes ollut kartalla. Kuulostaa seikkailun haluiselta. Mitä sieltä löysit? Löysin paikallisen festivaalin, joka oli eloisa ja täynnä elämää. Kuinka ihanaa! Sen on täytynyt olla virkistävää vaihtelua turistikohteille. Niin todellakin. Juuri nuo onnenkantamiset tekevät matkustamisesta kannattavaa. Oppitunti 22. Ilmapallodilemmat. Oletko koskaan tuntenut oloasi ylivoimaiseksi vastuiden takia? Kyllä, minusta tuntuu kuin he painaisivat elämäni ilmapalloa alas. Tuo on melkoinen metafora. Ymmärrän sen aiheuttaman paineen. Kuulen usein sisälläni ääniä, jotka ehdottavat, että jos pysyn tämän arvokkaan lastin kyydissä, kohtaan vaikeuksia. Se on syvällinen ajatus. On ratkaisevan tärkeää tietää, milloin on aika päästää irti taakoista. Todellakin. Joskus on päästävä irti pienestä painosta, jotta voi taas kellua vapaasti. Kaikessa on kyse tasapainon löytämisestä, eikö niin? Kyllä, ja sen tunnistaminen, mikä elämässämme todella on tärkeää. Meidän tulisi muistuttaa itseämme siitä, että on täysin hyväksyttävää pyytää apua tarvittaessa. Oppitunti 23. Sisustusideoita. Oletko innoissasi tulevista rantavileistä? Kuulostaa hauskalta. Voimmehan koristella simpukoilla ja palmuilla, eikö niin? Kyllä, se loisi ihanan trooppisen tunnelman. Voin jo kuvitella koristeiden tuovan tapahtumaan oman säväiksensä. Ehdottomasti. Se vie kaikki aurinkoiseen paratiisiin. Uskon, että oikeanlainen sisustus luo täydellisen tunnelman. Olen samaa mieltä. Kyse on kutsuvan ympäristön luomisesta kaikille. Ehkä meidän pitäisi harkita myös joitain ranta-aiheisia pelejä. Tuo on loistava idea. Se tekee juhlista entistäkin ikimuistoisemmat. Oppitunti 24. Lähiseikkailut. Olen kuullut ihastuttavasta pienestä kahvilasta. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko se lähellä? Haluaisin kokeilla sitä. Kyllä, se on vain muutaman korttelin päässä täältä. Kuinka ihanaa! Nautin uusien ruokapaikkojen löytämisestä. Minä myös. Paikallisten helmien tutkimisessa on jotain jännittävää. Luuletko, että heillä on ulkoterassi? Uskon, että niin käy, mikä olisi täydellistä raikkaasta ilmasta nauttimiseen. Kuulostaa ihanalta. Pidän ulkona syömisestä aina kun mahdollista. Olen samaa mieltä kanssasi. Ulkona syömisessä on jotain erityistä. Oppitunti 25. Ravitsevia vaihtoehtoja. Olen viime aikoina muuttanut ruokailutottumuksiani.
Ai oikeasti. Mitä olet tehnyt toisin? Korvaan epäterveelliset välipalat ravitsevilla vaihtoehdoilla, kuten hedelmillä tai pähkinöillä. Tuo on loistava lähestymistapa. Oletko huomannut mitään muutoksia? Kyllä, tunnen itseni energisemmäksi pitkin päivää. Hienoa kuulla. On hämmästyttävää, miten ruoka voi vaikuttaa energiatasoihimme. Olen myös alkanut nauttia tuoreista raaka-aineista tehdyistä smoothieista. Smoothiet ovat herkullisia. Ne voivat olla sekä ravitsevia että virkistäviä. Juuri niin. Mielestäni ne ovat täydellinen välipala aterioiden välillä. Oppitunti 26. Myymälätapaaminen. Täydellistä. Tapaan sinut kaupan sisäänkäynnillä. Hienoa. Onko jotain erityistä, mitä haluaisit minun tuovan? Ehkä voisit hakea jotain eväät retkellemme. Ehdottomasti. Millaisista välipaloista pidät enemmän? Tykkään monipuolisesti, mutta terveelliset vaihtoehdot olisivat ihanteellisia. Kuulostaa hyvältä. Etsin hedelmäpatukoita ja pähkinöitä. Se olisi täydellistä. Arvostan apuasi tässä. Ei hätää. Yhdessä valmistaminen on aina hauskempaa. Olen täysin samaa mieltä. Odotan innolla seikkailuamme. Oppitunti 27. Kuntosalin palvelut. Odotan innolla kuntomatkani alkua uudella kuntosalilla. Kuulostaa täydelliseltä. Onko kuntosalilla pyyhkeitä? Kyllä, he tarjoavat pyyhkeitä, mikä on varsin kätevää. Se on mahtavaa. Se tekee kuntosalilla käymisestä paljon helpompaa. Todellakin. Arvostan sitä, etten joudu tuomaan omia joka kerta. Juuri niin. Yksi asia vähemmän, josta huolehtia treenatessa. Ja oletko jo tutustunut heidän varusteisiinsa? Olen. Heillä on saatavilla erilaisia laitteita ja painoja. Se on mahtavaa. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan niitä kaikkia. Oppitunti 28. Laitteen riippuvuus. Oletko huomannut, kuinka riippuvaisiksi olemme tulleet laitteista? Tiedän kyllä, eikö niin? Siitä on tullut niin olennainen osa jokapäiväistä elämäämme. Ehdottomasti. Joskus mietin, miten pärjäsimme ennen älypuhelimia. Se on hämmästyttävää. Meillä on nyt kaikki sormenpäidemme ulottuvilla. Todellakin. Viestinnästä viihteeseen, laitteet tekevät kaiken. Joskus olen kuitenkin huolissani tuon henkilökohtaisen yhteyden menettämisestä. Se on aiheellinen huolenaihe. On tärkeää löytää tasapaino. Kyllä, ehkä meidän pitäisi silloin tällöin järjestää päiviä ilman laitteita. Kuulostaa hyvältä idealta. Se voisi auttaa meitä yhdistymään uudelleen. Oppitunti 29. Maanviljelymahdollisuudet. Oletko koskaan miettinyt maanviljelyn mahdollisuuksia? Kyllä, rahaa voi ansaita viljelemällä satoa ja myymällä sitä Euroopassa. Menestyäkseen he tarvitsisivat kuitenkin halvan ja luotettavan tavan kuljettaa tavaroita.
Se on totta. Logistiikalla on merkittävä rooli kannattavuudessa. Juuri niin. Ilman vankkaa suunnitelmaa vaiva ei ehkä ole vaivan arvoista. Se voi toki olla haastavaa, mutta palkkiot voivat olla huomattavat. Mietin, mitkä viljelykasvit olisivat kannattavimpia. Ehkä luomutuotteita. Niille näyttää olevan kasvavat markkinat. Erinomainen pointti. Olisi mielenkiintoista perehtyä asiaan tarkemmin. Oppitunti 30. Turvaohjeet. Luin hiljattain vinkkejä turvalliseen matkustamiseen. Ai, mitä he mainitsivat? He myös mainitsevat, ettei tuntemattomilta saa ottaa mitään vastaan. Tuo on ratkaisevan tärkeä neuvo. Muukalaisten aiheuttama vaara tulee aina ottaa vakavasti. Ehdottomasti. On parempi olla varovainen. Olen samaa mieltä. Luota vaistoihisi turvallisuuden suhteen. Kyllä, ja on viisasta olla aina tietoinen ympäristöstään. Juuri niin. Varovaisuus voi estää monia mahdollisia ongelmia. Pidetään nämä vinkit aina mielessä yhdessä matkustaessamme. Oppitunti 31. Kätevyyden löytäminen. Löysin hiljattain todella sopivan paikan seuraavaa tapaamistamme varten. Mahtavaa. Miten päädyit tähän paikkaan? Ystäväni suositteli sitä, ja olin positiivisesti yllättynyt sen saatavuudesta. Arvostan helposti saavutettavaa sijaintia, se säästää paljon aikaa. Juuri niin. Se antaa meille mahdollisuuden keskittyä keskusteluihimme matkustamisen sijaan. Mitä ominaisuuksia tämä paikka tarjoaa, jotka ovat mielestäsi houkuttelevia? Siellä on runsaasti pysäköintitilaa ja mukava tunnelma tuottaviin keskusteluihin. Nuo ovat todellakin olennaisia elementtejä onnistuneelle kokoukselle. Uskon, että se tulee olemaan erinomainen valinta tarpeisiimme. Oppitunti 32. Kulinaarisia seikkailuja. Olen miettinyt, mitä intialaisia ruokia kannattaisi kokeilla, onko kellään ehdotuksia? Et voi jättää väliin naanleipää karrin kerran, se on yksinkertaisesti herkullista. Kuulostaa herkulliselta. Entä biryani? Onko sitä kokeilemisen arvoinen? Ehdottomasti. Biryani on maukas ruokalaji, jota monet ihmiset rakastavat. En malta odottaa, että pääsen maistelemaan näitä ruokia. Ne kuulostavat todelliselta kulinaariselta seikkailulta. Et tule pettymään, mausteet ja aromit ovat lumoavia. Haluaisin kovasti tutustua intialaiseen keittiöön ja sen monipuolisuuteen. Jokaisella ruokalajilla on oma ainutlaatuinen tarinansa. On kiehtovaa oppia niistä. Suunnitellaan pian juhlat. Haluan kokea ne kaikki. Oppitunti 33. Sopimusten ymmärtäminen. Meidän tulisi keskustella ehdoista ennen sopimuksen tekemistä. Ehdottomasti. Aloitetaan hahmottelemalla keskeiset selvennystä vaativat kohdat. On tärkeää varmistaa, että olemme molemmat samalla sivulla odotusten suhteen. Olen täysin samaa mieltä. Selkeä kommunikaatio on välttämätöntä sujuvan prosessin kannalta.
Pitäisikö meidän vuorotellen tiivistää jokainen termi väärinkäsitysten välttämiseksi? Kuulostaa käytännölliseltä lähestymistavalta, se auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Arvostan yhteistyöhalukkuuttasi tässä asiassa, se helpottaa asioita. Yhdessä voimme navigoida yksityiskohtien läpi helposti ja luottavaisin mielin. Varmistakaamme, että jokainen yksityiskohta on ymmärretty perusteellisesti ennen lopullista ratkaisua. Oppitunti 34. Taksijärjestelyt. Haluaisin varata taksin lentokentälle tulevaa matkaani varten. Totta kai, herra. Mihin aikaan haluatte taksin saapuvan? Uskon, että aamuvarhainen nouto olisi ihanteellinen lennolleni. Kuulostaa järkevältä. Varmistan, että kaikki aikataulutetaan sen mukaisesti. Kiitos vieraanvaraisuudestasi, se tekee prosessista paljon sujuvamman. Iloitsen. Onko vielä jotain, missä haluaisit apua? Ehkä muistutus matkustusasiakirjojen tarkistamisesta ennen lähtöä. Asetan sinulle muistutuksen. On erittäin tärkeää, että kaikki on järjestyksessä. Arvostan apuasi, se lievittää osan matkastressistäni. Oppitunti 35. Taiteelliset prosessit. Minusta on kiehtovaa, miten kohtausten ja tapahtumien kuvaukset ovat kehittyneet ajan myötä. Todellakin. Vedosten, kuten litografian, valmistusprosessista tuli suosittua pohjoisessa. Litografia on mielenkiintoinen tekniikka, sillä se mahdollistaa monimutkaisten kuvioiden luomisen. Ehdottomasti. Se mullisti taiteen lisääntymisen ja jakelun. Ihailen sitä, miten taiteilijat käyttivät tätä menetelmää tavoittaakseen laajemman yleisön. On ihmeellistä, miten taide voi yhdistää ihmisiä eri kulttuureista. Haluaisin oppia lisää litografian historiasta ja vaikutuksista. Se olisi upea tutkimusmatka, taide kertoo niin voimakkaita tarinoita. Perehdytään tähän aiheeseen yhdessä, se on varmasti avartavaa.